Se on moro jengille. Tänään kauan odotettu Ilari Pro vs. Mosa. Mitä jätkä? Kaikki hyvin. Ootko valmiin haasteeseen? Oon aina. Tää video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Coca-Cola Suomen kanssa. Ja Coca-Cola heitti meille myös kysymyksen, jos lähdetään vähän puimaan tätä kulunutta vuotta, joka on ollut monelle vaikea vuosi. Ja vähän, että millaisia uusia ajatuksia meillä on herännyt. Tuolla näkyykin taustalla jo ensimmäinen haaste. Mennään sen pari. Ensimmäisen meillä on Vapari Skaba. Siellä on taas tuttuun tapaan maali jaettu osiin yläkulmista 5 pistettä, alakulmista 3 pistettä, keskeltä ylhäältä 2 pistettä, keskeltä alhaalta 1 piste. 5 vaparin mieheä, kumpi saa paremmat pisteet voittaa. Kivi, saaks paperi, kumpi lähtee aloittaa? Kivi, saaks paperi? Ai. Tää voi muuten tehdä monella tavalla. Okay. Tää YKK. Okei, okay, okay. YKK. Yes, meitä okay. Aloittaa. Okei, okay, Mosa aloittaa. Yes, tseppi. Kiitti. Ai. Päivä ensimmäinen, eikä yhtään huono. Ai. Ei oo kyllä meikällä nyt tänään mikään helppo vastus. 13 pistettä, hei. 2 yläpesää, 1 alapesä. Ei ollenkaan huono. Miten paljon sä oot jo junnusta lähtien treenannut? No, vetoja? Aika paljon. Et yleensä niinku treenien jälkeen jään paljon vetelee ja sitten omalla ajalla. Nyt meillä on viikossa 3 peli, niin välillä pitää ottaa fiksusti ja levätä. Mut sit kun on viikossa 1 peli, niin sit, silloin mä jään aika usein vetelee. Kyllä. Siinä kaikki junnut kuulitte, omalla ajalla ne mestarit tehdä. Ei hyvä. Pitäisikö muikin koittaa oikealle? Okei. Nyt riittää, jos mä saan maaliin, mut ei. Kyllä mä lähden yläpesään hakemaan. Tasuri, tästä haasteesta. Mennään seuraavaan. Seuraava haaste aika. Nyt mä haluan nähdä sun reaktio, kun tää tulee. Ootsä käynyt ikin taitokisoissa? En. Tiedätkö sieltä semmoisen kuin 444, legendaarinen? Ei mitään. Sitten tästä voi tulla vaikeeta. 444 siis pomputellaan aluksi jaloilla, vuorojaloja aina. 1, 2, 3, 4. Sitten takas jaloille. Ja 3 kierrosta mahdollisimman nopeasti. 3. 444. 444. Joo. Ei, mä menen varmaan tunti tässä. Jos tunnistään tekee, niin ei välttämättä kultamerkkiä taitokisoistu. Mä annan sun aloittaa, mä oon aloittanut 2 kertaa. Okei, no niin hei, kivipaperi saks te ei multa enää natsannu, joten mä pääsen aloittamaan. Loistava. No mut hei, ensikertalaiseksi ei ollenkaan hullumpi. Sitten mennään seuraavaan haasteeseen, joka on legendaarinen Ylari Skaba. Se kumpi saa ekana 3 osumaa, voittaa tämän, vedetään vuorotelle. Otetaan kivisaks paperi, kumpi lähtee aloittaa? YKK. Voi olla. Okei, Mosa aloittaa. Hei, mä sanon ensi pelissä, jos mä en näe yhtä vasurivaparia, niin mä en oo tyytyväinen. Kummi mä annan jo vasurin. Viime vuonna SIK:ssa vedin vapareitkin vasemmalle. Siinä on niinku kaikilla haastetta. Nyt jos tulee vasurin se 3, mä lähden kotiin. Lähen jo! Toni hei, se oli ihan hauskaa niin kauan kuin se kesti. Mä sanoin Ilari, lähen jo, ennen kuin mä vedin.
Ronaldo. Two touch challenge, kahden tatsi haaste. Päällä saa suolaa, jos sä munaat, sit sut lähtee elämä pois. Meillä on kolme elämää molemmilla. Saa käyttää reitti? Saa käyttää. Kaikki? Saa käyttää ihan kaikki. Okay. Käsi ei mieluita. Let's go. Yes, tsemppi. Kaksi tatsia tässä pitää käyttää, joten Mosa johtaa 2-1. Pää pystyy. Parhaalla. Pelataan tää peli joka pää treeneissä. Kolme kertaa kun tiputat, niin tulee korva. Kaikki antaa sulle korva. Ai. Nyt mä annan pieni, yleensä annetaan tosi kovaa. Coca-Cola tosiaan heitti meille kysymyksiä tähän poikkeuskevääseen ja kesään liittyen. Ensinnäkin, miten tää vuosi ja nämä vaikeat ajat on näkynyt urheilijaelämässä? No oikeastaan tosi paljon, että talvella meni tosi kovaa ja sitten sen jälkeen oli tosi epävarma, pelataanko tänä vuonna ollenkaan vai ei. Mutta sitten onneksi saatiin tieto, että päästään pelaamaan ja päästään treenaamaan. Päästiin aloittamaan kauden ja kausi menee erittäin hyvin. Kyllä. Itsellä kanssa silloin, kun nämä kaikki rajoitukset sun muut tuli, niin aluksi ei oikein tuntunut missään. Harmitti tosi paljon, kun tietyt duunijutut ja siistitutut siirtyi, mutta kyllä se sitten jotenkin rupesi niinku pääkopas vähän tuntua, kun sä oot niinku himassa ja sit sä et pääse niinku tekemään juttuja. Kyllähän se on niinku henkisesti myös raskas. Toki niin kuin täytyy olla tosi kiitollinen siitä, että itsellä on hyvä tilanne ja pystyy kuitenkin tekemään omia hommia, mutta kyllä se on itsellä ainakin ollut raskasta. Kyllä se täytyy myöntää. Joo, uskon, että meilläkin oli tosi, tosi raskaita aikoja, että joutui olemaan himmasta se pitkiä päiviä ja se kävi tosi tylsääksi. Mutta onneksi mulla on niin kuin perhe ystävät täällä, että käy säälliksi niin kuin niitä ihmisiä, jotka on tullut toisesta maasta ja ne joudut oikeasti olla 27 vuonna himmassa, eikä niillä ole niinku ketään frendejä. Se on vielä rankempaa. Tästä päästäänkin hyvällä aasinsillalla siihen, että tää on varmaan antanut monille, niin kuin itsellekin, paljon perspektiiviä ja miettinyt, että oikeasti mitkä asiat on itselle tärkeitä. Mä tiedän, että sulle perhe, läheisyys todella tärkeitä, niin kuin mullekin. Jos esimerkiksi ne tai oma terveys tai niiden terveys on vaakalaudalla, niin eihän millään ole mitään merkitystä. Duunijutut tai jotkut tällaiset, niin ne on ihan toissijaisia siinä vaiheessa. Tää on laittanut asioita vähän tärkeysjärjestykseen. Just näin. Itsekin en ole nähnyt niin kuin äiti tosi pitkä aika niin kuin silleen näin. Et viimeksi mä näin se, kun oli katsoa mun peli. Et perhe näkeminen ja niiden kanssa viettäminen aika on ollut niin kuin ennen itsestäänselvyys. Kyllä. Ja ei niin tärkeä, mutta nykyään niin kuin pienet asiat on niin kuin tosi tärkeät. Et mikä on mun mielestä niin kuin tosi hienoa jollain tavalla kaiken tämän huonojen aikojen niin kuin keskellä. Kyllä. Pystytkö mainita nyt jotain asioita tai oivalluksia, joita sulla tämän vuoden aikana on tullut ja mitä asioita sut ja arvostaa jatkossa enemmän? Mitä sä tulet tekemään eri tavalla? Terveydestä huolta pitäminen on niinku tullut tosi tärkeäksi. Ennen niinku, ei oikeastaan niin hirveästi panostanut siihen, mitä nyt tänä vuonna koko ajan pestää kädet, koko ajan käytetään desinfiointiaineet. Niinku tämmöiset pienet asiat, niistä on tullut niinku tosi iso osa meidän elämää. Toivottavasti tässä tulisi vähän semmoinen jatkuva juttu, että ei se ole pelkästään tämän aikana, että käsipestä ja vastaavaa, mutta sitten ehkä taas kerran tajunnut sen, että miten tärkeää se on, että lähellä on ihmisiä, jotka auttaa, ja miten mä ehkä pystyisin olemaan itse muille semmoinen ihminen, joka pystyy tsemppaamaan tai auttaa jollain tapaa. Mä oon ruvennut vähän miettimään tämmöisiä
Fudis valmennusjuttu. Mä en tiedä, ehkä tulevan murin jo. ei ehkä ihan semmoista, mutta jonkinlaista yksilöporukkavalmennusta. Se kiinnostaisi jatkossa. Ja jotenkin mä ehkä haluaisin ajatella, että pieniä asioita on ruvennut arvostaa enemmän. Jos elämänne pienet jutut ei ole paikoillaan, ne palaset ei ole loksahdellut kohilleen, niin loppupeleissä sulle ei oikein ole mitään. Just näin. Että korona-aikana, kun oli ne rajoitukset, niin silloin niin oikeasti oli hirveän ikävä niin kuin nähdä läheisiä, nähdä perheet. Nehän joukkuelaisia, päästä treenaamaan niiden kanssa, et mikä on niinku ennen niinku, mä menen treenaamaan. Normipäivä, niin saa taas tää niin, sama jätkä tossa. Just näin, et mikä on niinku, silloin oli niinku oikeesti ikävä, et ei vitsi, et milloin pääsee treenaamaan, milloin pääsee pelaamaan. Kyllä. Nyt henkilökohtaisesti mä ite osaan arvostaa tietyt asiat, tietyt pienet asiat niin paljon paremmin kuin silloin ennen korona-aikaa. Joissa asioissa sen asioiden tärkeyden tajuu vasta silloin, kun ne menettää. Nimenomaan. Tai on menettämässä. Joo. Silloin sitä joutuu, että miten paljon tämä oikeasti merkitsee mulle. Just joten kyllä semmoinen itseensä meneminen, itse pohdiskelu, niin kyllä se tekee hyvää itse kullekin. Tässä vaiheessa ylläri teille, jotka olette katsonut tänne asti. Nyt lähtee Coca-Cola futispallo jakoon meidän nimmareilla. Ja miten tämä pallon voi itselleen voittaa? Tämä arvotaan K13, eli siis 13-vuotiaat ja sitä vanhemmat voi osallistua kommentoimalla tämän YouTube-videon kommenttiosioon. Mitä on oivaltanut tämän vuoden aikana ja miten se tulee näkymään just sun elämässä tästä eteenpäin. Me valitaan sieltä kommenteista yksi ja tää pallo lähtee postipaketissa voittajalle. Kiitos Mosa, kiitos peleistä, kiitos viisaista sanoista. Toivottavasti tekin tykkäsit videosta. Pistäkää Mosalle terveiset tonne kommentteihin. Me nähdään seuraavan videon parissa. Yes. Se on moro. Moro.